Hello. Nyt kokeillaan Saanan tällaista, mikä tää oli, kesäbasket-herkkuja, mitä se sai. No niin, joo. Okay. Me kokeillaan nyt eka. Tehdään niinku tylsimmästä vähiten. Saanko mä avaa? Ei niinku sellainen niinku... En tiedä. Okei. Eli noi on siis ananasta. Kuivattua ananasta. No niitä mä vaan maistan selkeä niistä. Sä sanoit aina, että sä vihaat ananasta. Ei kun mä olin allerginen. Nyt mä jostain siitä näköjään, koska mä olen niin allerginen. Tää on tosi hyvää. Annetaan aina 1/5. Tää on 4. Mä tykkään, koska tää on silleen aika basic ja silleen hyvää. Tää on 3,5/5. Mun mielestä. Tää on hyvää. Mä haluan toisen. Okei. Meillä on next on nää, ja nää oli kyllä sellaiset niinku healthy, että ne siihen lisättiin sokeria. Ei oo sokeria. Ei kun lisätty With benefits. Siis näissä ei kai siis, ei mutta näissä pitäisi olla sellaisia, se ei oo niinku lisät, no added sugar. Elikkä nyt ei ole jotain niinku mansikaa. Näissä on vaan 105 kaloria. Miten se on ihan hyvä. Se on aika vähän. Sama vaan. Joo. Siitä keskeltä sopivasti. Okei, me maistetaan kaikkia. Eli tässä on vihreä, keltainen ja pinkki. Mä maistan nyt ekana pinkkiä. Mäkin haluan. Tää on ihan hyvä. Tää on hyvä siihen verrattuna, että tässä ei oo niinku sokeria. Sitten vihreä. Ei, tää on tosi semmonen... Joo, nää oli jotain extra soft. Nää maistuu niinku... Se vihreä on parempi kuin pinkki. Valkoinen on tylsin. Mut nää on vähän tällainen, tiiäksä, että on vähän sellainen tekee mielikarkkia. Ja sit syö tätä, ei ole tosi epäterveellistä mitään. Niin mä annan 3,5. Tai 3. Mä annan 3, koska tää on vähän tylsä kuitenkin. Mä annan silloin 3, jos pitää vaan maustaa niitä 3. Mutta mä tykkään nyt niinku tässä. Joo. Mut ylipäätänsä. No ylipäätänsä ehkä 3,5. Okei. Mä oon ehkä eniten innoissani tästä, koska siis mä maistanut varmaan kaikkia makuja, mun mielestä tätä aina maistanut. Joo, tää on sellainen maku, mitä kumpikaan meistä ei oo maistanut. Joku uusi. Mä oon maistanut sitä green tea, mutta ei oo sitä, koska se oli vähemmän. Joo, vastassa. Tää on kai matcha, mä veikkaan. Matcha on aina mun mielestä maistanut. Joo, tää on matcha, koska tossa on joo, koska mä oon maistanut green tea, ja sitten mä oon maistanut niitä pähkinä, mä oon maistanut niitä pulkat, niin mä oon sen kaikkia varmaan, koska mulla oli se erä. Joo. Se on aina vaan. No, mä koska mun mielestä on tosi hyviä, nää on tosi kalliita, niin mä niin kovaa. Okei, kokeillaan. Näitä on niitä paljon. Eli nää on tällaisia vihreitä matcha-tikkuja. Mä en oo ikinä maistanut matchaa niinku. Jotka? Tää on hyvä. Miten matcha maistuu? Et sä ikinä maistanut matchaa? En. Jos on se vihreä juttu. Joo. Mä annan noille 1. Mä annan näille varmaan 4. What the frick? Toi maistuu niinku sellaiselta niinku tosi sellaiselta. Ei, vaan tää maistuu niinku, tiiäksä mikä on se... Matcha maistuu? No, nyt joo, mut siis tää maistuu ihan samalta kuin sellainen, tiiäksä, tosi tumma tee. Ei mun mielestä maistu. Maistuu. Musta maistuu vähän English niinku... breakfast tea. Ja maistuu sellaiselta aika... Tää maistuu siltä. Lievältä matchalta, en mä tiedä. Okei, no vähän turhaan paustettiin. Limonsella nougat. Ciao bella. Limoncello nougat. Parakaan pakettiin. Tää paketti saa niinku extra credit. Musta tuntuu, että mä saatan niinku laittaa tässä. Eli tää on niinku nougat-suklaata. Oliko siinä kaikki? Joo, oli. Terima yksi tommonen. Okei, eli nougat-suklaa tällainen. Tai nougat, mä en tiedä, että ei oo suklaata varmaan. Tällainen. Limon. Tää on tämmönen squishy aqua. Ota silleen vähän. Sitten tulee tällaisia... Tää on tämmönen slime. Mistä voi tehdä kaikkea. Varokaa sitä on tätä aqua. Okei, no niin. Apua siis annettaa niin kivalla. Mä kyllä tykkään. Tää on ihan hyvä. Mä tykkään niin sanotusta material.
Joo, mä tykkään sitten tää on niinku tälleen vähän, että täällä voi leikkiä sitten on silleen hyvä ajalla. Ja mä tykkään tästä packaging. Mä antaisin tälle 4. Ei, mä annan tälle 3,75. Mä annan ehkä... No okei, jos ei packaging lasketaan, niin ehkä 2,5. Joo, ihan hyvä. Tämmönen Matcha lemon suklaa, tollanen. miksi ei vielä tullut lemon, kun se olisi pelkkä matcha, niin se olisi kiva, mutta kun lemon pitää täytyy sotkea siihen. Näytän itse pakettia. Eli tältä näyttää. Joo, tältä Ja näyttää. sitten tältä näyttää. Tää on niin hienon näköinen. Mulla tulee sellaiset niinku uudet uudet sellaiset tiedot. Mitä kävi? Ottakaa se, että... Oli vaan tosi huonosti. Mut meidän pitää tehdä sellainen tosi satisfying, sellainen venaa. Tee silleen, että napsautetaan aina 1 pala irti. Niin että mä napsautan tän, niin sit paina pause ja sit siihen tulee monta napsautusputkea, okei? Joo. Okei, me ei tuhota nyt enempää. Niin, mutta tässä oli niinku... Nyt vähän maistetaan. Olen mä paketoin tän. Tää on niinku pahaa matchaa. Mä rakastan hyvää consistency. Niinku miltä tää tuntuu suussa. Joo, sama. Mä vihaan tätä makua kyllä. Tää on niinku tosi pahaa matchaa. Ei tää oo tosi pahaa. Ei tää tosi pahaa, mutta tää on niinku tosi pahaa matchaa. Mä tykkään tästä miltä tää Tää on ihan se, tuntuu suussa. en mä tiedä, mutta tää on ihan fine. Mä annan tälle... Mä rakastan miltä tää näyttää. Mä en rakasta niin paljon tätä miltä tää näyttää, miltä tää tuntuu suussa ja tätä packaging. Mä annan sillä 2,5. Mä annan myös 2,5. Joo. Okei. Last. Vika, mutta ei vähäisin. Tää on niinku wasabi, tämmönen. Chops. Siis siinä niinku just tulee outousjärjestyksessä. Here. Tää näyttää niinku niin hassulta. Okei. Se on tosi wasabi, jotain tollasia crisps. Okei, maistetaan yhdessä molemmat. Tai otetaan 1 puoli vaikka. Mut tästä tulee varmaan kokeile taas silleen, että pausetat. Joo. Ja nyt maistetaan. Tämä on sellainen chilipähkinä, tää on super hyvää. Tää saa 5. Tässä on muuten ehkä 4,5. Mä annan 4,75. Tässä on 5 viikkoa. Ne on hyviä. Okei, syyt miksi tykkään. Ainakin tää. Mä rakastan kun tämmönen levy, se on ihana. Mitä? Tää on niinku 1 iso sipsi. Joo, mä tää on yksi tää paketti. Mä tykkään niistä, kun on tämmönen kaulit, se on joku tämmönen palkkakaa ja tiedä. Musta se hyvä. Musta tuntuu, että me jätettiin paras vikaksi. Ja sama, koska tää on tosi hyvää. Mä tykkäsin eniten tästä. Mä en varmaan ehkä... Sitten toka eniten näistä pineapples. Siis mä tykkäsin ehkä kyllä tästä enemmän. Sitten tästä karkissa. Sitten sen jälkeen, mä en tiedä, mä tykkäsin enemmän tästä nugaasta. Sitten matcha suklaa. Sitten pokki ja sitten vikaksi. Siinä ne oli. Okei, mä tykkäsin ehkä näistä just eniten. Sitten ehkä nää pineapples. Ei kun sitten tää. Sitten nää pineapples. Sitten varmaan nää. Sitten se matcha suklaa ja sitten tää nuga. Ai mun nilkka. Mut joo. Kaikki on tosi hyvin mun mielestä. Ja nää on silleen sopivan silleen vähän spicy. Siis tää on näin kohdasta riippuu. Joissain on tosi spicy, joissain kohdassa ei oo yhtään. Joo. Mä näyttää, tässä näkyy varsinkin. Siellä toisella puolella näkyy paremmin. Että siinä on tällaiset raidaset, joissain on tällaiset tummempaa, niin ne on tummempaa, niin kun ne on paljon enemmän spicy kuin ne, jotka on vaaleampia. Mut joo. Heidoo.